Morjesta vaan. Tois tarkoitus jatkaa tämän auton tiivistystä. Elikkä mehän tuolta tuo kontin puoli tehtiin jo silloin aikaisemmin talvella. Ja nyt olisi tarkoitus tätä eristää nyt täältä eteenpäin, eli tämä lattia ja sitten kaikkia noita kylkiä ja sun muuta, mitä nyt pystyykään tekemään. Elikkä kaikki reijät täältä on tarkoitus siis, kaikki tuommoista on tarkoitus niinku peittää. Elikkä tää on niinku äänenpaine mielessä tämä homma taas, että ei niinku äänen laatu kumminkaan. Ja mähän täältä jo reviin kaiken tämmösen pehmosen materiaalin pois, eli tämmösen tämmösen millä ei tee mitään, niin nää imee vaan kosteutta ja näistä, no nyt ainakin imee kosteutta, kun sataa tässä vettä törkeästi, mutta joo, kaikki tommoset pois vaan. Mä jätin tänne pelkästään nämä osat, mitkä oli kovia vielä. Elikkä tää on tämmöstä materiaalia, mikä pehmenee, kun se kastuu. Elikkä tämä on tällaista kovaa. Sitten kun jostain kohtaa on kastunut vaikka tämä reuna tästä, tää on pehmonen. Ja täältä tämä on aivan kova. Elikkä kaikki on tommoset, mitkä oli niin kovaa vielä, ne mä säästin. Elikkä ne ei imee sitä äänenpainetta itseään sitä lailla, mitä tämmönen pehmonen höttö tekee. Eli kaikki tämmönen pehmonen kannattaa ottaa pois niin kuin äänenpainen mielessä. Aivan kaikki. Ja tänne tosiaan jää kun aika vähän, eli tänne voi nyt melua vähän, ajomelua tulla enemmän mitä oli alun perin, mutta saa nähdä. Mitä taaempana reikä on, niin sitä enemmän se vaikuttaa. Eli näiden kylkien tukkiminen auttaisi ihan älyttömästi, mutta tämähän ei mikään vaimennusmatto. Tämmönen ei mitään järkeä ole laittaa. Mähän toisesta autosta, punaista puntosta, tein nämä näin. Laitoin tuohon 2 millin pelli. Niin se auttoi huomattavasti äänenpaineeseen. Koska tämä on niin massiivinen tämä tila täällä. Tuo on tosi iso tuo kotelo tuolla mikä onkaan. Ja sen kun tukkii tuosta, mä tukin tästä nämä kaikki reijät, niin ehkä tuli äänenpainetta lisää joku desibeli tai jotain. Se ero oli ihan älytön. Mutta tähän mä nyt tästä pysty valitettavasti tekemään. Mä tuoltakin vähän samalla maalasin kuin ruostunut. Joo. Ja tuolta mä voin vähän leikkaa, kun tässä on se eri korisarja. Niin kaaria vähän leikattu, niin tiivisti vähän tuolta lisää vielä. Mutta mä en tiedä oikein mitä mä näitten kanssa nyt teen, että kun mulla ei mitään peltiä tai mitään on, niin mistä tuohon voisi tehdä jonkun tukkeen. Tai no ois mulla alle millin peltiä, mutta siitä ei varmaan ole mitään hyötyä. Pitäisi olla 2 millin ainakin. Mutta joo, tohon tosiaan kannattaisi tehdä jonkun. Ja mullahan oli toisessa autossa, nykyään siinä on puusta se, mutta silloin joskus aikaisemmin, mulla oli tässä 2 kuuepuontuman midpassoa. Mä voin pistää kuvaan tähän, jos mä jostain löydän, niin tuli midpassoa ihan törkeän lujaa. Eli mulla oli molemmilla puolilla tässä 2 kuuepuontuman midpassoa ja midiä kyllä tuli oikein, hakkas oikein kunnolla. Mä yllätyin oikein itekin, että miten toimiva se on, mutta täällä on tää järkyttävä tila. Siis tämä on varmaan 40 litraa tai jotakin tuo tilavuus on kopa. Sama kuin täällä ovella, varmaan aika lailla sama. Tossa on noin 40 litraa sisätilavuus tuolla noin. Mä joskus sen mittasin. Hyvin toimii 12 tuumon midi tuossa tommosessa toisessa autossa toimii edelleenkin. Mut joo, lähdetään liikkeelle tästä. Eli kaikki tämmöiset reikät, mitä täältä näkyy, kaikki nuo umpeen. Tuolta reikä. Täällä varmaan oli kanssa maskottaa reikä. Joo, tuolla on reikä. Kaikki nuo umpeen. Elikkä no otetaan vaikka tästä. Elikkä ihan vaan tosta harjalla eka pöly pois. Sitten laitetaan brake cleaneriä.
Noin. Sitten pyyhitään. Sitten leikataan siihen vaan pala tätä vaimennusmatosta. Mulla on tätä jotain ylivanhaa STP:tä täällä. Tämäkin on ihan liian iso pala kyllä tommoseen. Tuommoinen palanen. Ja sillä on jotain hiekkaakin näköjään. Sitten, tämähän ei tartu kovin hyvin. Nyt on 5 lämmintä, aika kylmä. Niin sitten me tehdään semmonen juttu, että on tässä tällainen kosaani, jos nyt semmoiksi nyt voi sanoa. Niin. Sitten kun alkaa kuplimaan, niin sitten on hyvä. Noin, se on tommonen mattopintainen nyt tuo. Tommonen röpelö. Joo, on lämpöinen. Sitten vaan lätkästään tänne se. Sitten sitä voi jollakin painaa. Muuten se nyt ei rullaa. Unohtui jonnekin. Laitetaan nyt tolla noin vaikka. Ja noin. Ja se on nyt käytännössä ikuinen siinä, että sitä ei tosta niinku, se ei tossa kokonaisena enää lähtee paloina. Tämä kuumennus sen tekee, että siitä tulee sellainen, että sitä ei tuota irti saa niinku kovinkaan helposti enää, että kannattaa miettiä, jos tämmöistä käyttää, että jos nää joskus irrottaakin, että voi olla hankala irrottaa. Mutta joo, siinä oli niinku eka reikä. Sitten vaan nuo loput kaikki. Tuolta reikää ja tuolta reikää ja tuollakin olisi reikiä tuolla, mutta mä teen ne varmaan joskus toiste. Tuollahan näkyykin heti reikä tossa. Missä on tuo mutteri, takavalon mutteri. Juu, onhan tätä reikiä aika kuinka kun kattoo. Niin. Ja mä oon tästä paikkailemaan. Tässä alkaa olla aika maksimin koko, mihinkä tämmöstä halpismattoa kannattaa laittaa. Eli isompaan laittaa, niin se hajoaa vasta jossain vaiheessa. Ainakin jos on oikein kova äänenpaineinen auto, niin ei tähän oikein kestä. Toisella puolella on näköjään samanlainen. Joo, on tästä jo vähän edennyt. Jes, nyt olisi koko lattia eristetty. Siellä on aikamoinen tilkkutäkki nyt, niin kuin varmaan huomaattekin. Jes, semmonen lähestulkoon 2 tuntia meni, että sain nuo kaikki reijät tuolta paikattua. Nyt siellä ei ole yhtään reikää tuossa lattiassa enää. Semmoista niinku ylimääräistä reikää, on se jotain kierteiden paikkoja ja pultteja menee läpi ja sun muuta, mutta ei mitään semmoista niinku, että mikä niinku huomattavasti vaikuttaisi ääneenpaineeseen. Kyllä tänne jonkun verran tuli nyt tavaraa sitten. Joo, ja melkein 1 arkki meni sitä vaimennusmattoa. Tosiaan tämä nyt täällä on se, mikä nyt pystyy vielä lattian kautta tekemään painetta tuo aukon kautta justiin, ja sieltä pääsee näihin helmakoteloihin se paine sitten. Mut muutenhan tämä on ihan hyvä. Jes. Mä vähän vielä otan noita roippeta tuolta hypin pois, vielä tänne nyt jäi noista mistä onkaan vaimennusmateriaaleista, ja sitten vaan kasaan. Jes, ja nyt oltais taas kasassa.
kaikki niin kuin olikin. Joo, käydään nyt testiajolla, että vaikuttiko tämä nyt mitään noihin ääniin sitten. Ei varmaan hirveästi, no kohtaan se nähdään. Ja sen jälkeen kokeillaan vähän äänenpainevaroja, että tuliko lisää äänenpainetta vai lähtikö äänenpainetta. No joo, nyt ollaan ekalla testiajolla ja no mä en huomaa oikeastaan mitään niinku eroa tuossa melussa. Takapäin ehkä kuuluu niinku jotakin ääntä enemmän mitä aikaisemmin, mutta niinku suoraan pohjasta päin ei ainakaan kuulu yhtään enempää ääntä mitä aikaisemmin, vaikka sitä puuttuu kaikki ne eristykset mitä sillä olikaan. Eli nyt on vaan tää lattiamatto. Mutta joo, ei ainakaan niinku mitään niinku haittapuolia ei ainakaan vielä ilmennyt tästä. Joo, eli täällä on tää 24 tuuma Customi-passo. Aika raju laite. Niin tällä kokeillaan tosiaan niitä äänenpaineita nyt seuraavaksi. Ja tää on tosiaan Infinite Baffle. Tämä asennus, eli tää hengittää tuota varapyörämontusta ulos. Eli tämmönen old school asennus. No joo, kokeillaan nyt ihan näin sulettuna tää eka lukema. Tähän sulettuun lukemaan mä veikkaan, että tää vaikutti eniten. Elikkä mä nyt vähän ynnäilin, niin ehkä noin 6 tuuman putken verran mä yhteensä paikkasin reikiä noin. Eli se jotain sitten voi vaikuttaa. Mutta kokeillaan nyt se taajuus tätä ekaa. Näin suletulle, mikä on paras. Siinä on 12, 13. Vähän parempi. 14. No tämä oli huonompi jo. Mites 15? Ne 13, aika matalaa. Kokeillaan tästä pistää volumea vaan. Niin. Tuli muistaakseni viimeksi. Tää vielä vähän kaasua, jos se auttaa mitään. 141. Ja olisikohan vielä yksi naksu varaa. Ja 14 hertsiä tuli paremmin. Käyn vielä 13 uudestaan. Joo, soi tuo 14. Kokeillaan ne 15 vielä. Joo, 14. Aika lujaa tulee. Enempää varmaan turha kokeilla laittaa volumea, mutta kokeillaan ne vielä yksi volume. Joo, ei tuu enempää. 104,165 eli jotain desibelin verran. Tuli nyt sulettuna lisää lukua. Mutta nyt on tietty vähän lämpöisempi kuin viime testissä. Et se voi vähän vaikuttaa, mutta joo, ihan hyvin. 14 hertsiä. Sitten kokeillaan seuraavaksi ikkuna auki. Eli me avataan tästä tämä. Avataan tuolta se vaan noin. Ja etään täältä se meidän taajuus. No se on varmasti korkeampi. Hyi että. Laitetaan vähän tasoa nyt pienemmälle. Mä nollaan. Hyi että kun tuli matala. Joo. Kokeillaan tästä nyt vähän, ottaa vähän tasoa pienemmälle, ettei tää ihan tuule ihan hullun lailla. Joo, 15.
liikkuu nyt jo tuolla ihan älyttömästi kaikki. Ei jumalista. No joo, laitan näitä vähän volumea sitten ja siihen jäi. Melkein 148. Joo, tulihan tätä nyt lisää lukua sitten. Kyllä tää jonkun verran sitten vaikutti. No taas kontin liikettä tätä vähän. Aivan järkyttävä ilmavirta. Tämä oli nyt 18 hertsiä. Joo. Ja tämähän tuulee itse joku, oliko se 14 hertsiä tai joku semmonen huomattavasti matalampi taajuus vai 16? No kumminkin huomattavasti matalampi taajuus. No joo, no ei se nyt ainakaan yhtään huonompi ollut, että ihan hyvin tuntu pelittävä. Ja noin joku desibelin verran, vähän vajaa tuli varmaan lukua nyt lisää, että ei nyt mitenkään huonosti, mutta totta kai nyt tuo suppari tuolla, se on vähän sisäänajautunut viime testistä, kun sehän oli silloin käytännössä uusi. Ja nyt oli kyllä vähän lämpöisempi kelikin, että sekin tietysti voi vaikuttaa jonkun verran tuohon lukemaan. Mutta sitten kun mä saisin ne sivuposket tuolta umpeen, missä oli ne järkyttävät aukot, se vaikuttaa ihan järkyttävästi tähän lukemaan, mä luulen. Että sen kyllä on pakko tehdä, että mä laitan sinne jotain alumiinia tai jotain sitä jossain vaiheessa. Sitten toinen on kontin luukku, eli senkin kun ne aukot täyttää, niin siitä sisäpellistä, niin mä veikkaan, että silläkin me saadaan lukua jonkun verran sitten lisää. Mutta joo, että semmonen testi oli nyt tällä kertaa. Ihan mielenkiintoinen tulos oli ja ei tosta nyt ainakaan niinku mitään haittaa ei tullut. En mä ainakaan huomannut. Tuolta takaa kuuluu jostain joku erilainen ääni kuin ennen. Mutta ehkä kun mä täältä tuki kaikki ne aukot tästä lattiasta tai pohjasta, niin ehkä se jotenkin nyt aiheuttaa sen, että jostain takaa kuuluu sitten joku ääni. Että se vuotaa jostakin. Eikä tuoltahan vuotoa pakosti on noista takavalojen niinku alta. Sieltä vuotaa pakostikin nyt jonkun verran. Eli jos mä ne nyt sieltä tukkisin, niin mä veikkaan, että se ääni voisi lähteä pois, mikä sitä niin kuin nyt kuuluu. Että ei se nyt mikään vakava homma ollut kumminkaan. Mutta joo, nyt olisi niin kuin tulla tuo kontti eristetty. Ja sitten on tämä auton tää pohja tästä. Eli sitten seuraavaksi pitäisi tuolta ylhäältä alkaa tuolta vähän niin kuin eristämään sitten, että tai siis tiivistämään, että saisi tänne vähän lisää vielä lukua. Ja tosiaan ne aukot umpeen sieltä ja sieltä luukusta. Sitten alkaisi olla tämä niinku
tähän Infinite Baffle-käyttöön aika hyvä sen jälkeen tämä auto, että se 150 desibeliä on näköjään ihan mahdollinen kyllä. Ja nythän tuonne passolle ei mene mitään tehoa vielä, eli laittaisi tuonne vaikka SD5-kilosen, niin sehän voisi soida nytkin jo lähemmäs 150. Ei nyt ihan, mutta aika lähelle jo. Et semmoista. Mutta joo, jatketaan tästä nyt sitten jossain vaiheessa. Morjens!